Missä näyte? Okei, eli siis se on semmoista vähän niin kuin eksoottista, ehkä jotain niin kuin Indokiinan vaikutteita ja sitten vähän ehkä jotain intian kieli, vähän semmoista niin kuin Dupri Damidan, Dupri Kanagian, Numani Gahia, Dustrabruk Nindblan. Et vähän semmoista ja sitten vähän niin kuin, tietysti toi oli hatusta heitetty ja sitten se, mitä mulla oli elokuvassa, oli siis ihan niin kuin kirjoitettua ja äänitettyä. Mutta se on vähän sen tyyppistä, mutta kyllä sen kuulee sinne leffasta, että minkälaista se oli. Oli kyllä oikeasti, voin sanoa, että elämäni hauskin projekti, että ei, joo, oli hienoa.